Moikka! Tässä on mun serkku. Ja Mikäs video me tehdään? tehdään Joo muuten, tänään on Vanessan synttärit. Mä sain Siis eilen. Ja sit Vanessa sai sellaisen uima-altaan, prinsessa uima-altaan. Ja se on minä tää Vanessa. Joo, toi tyttö tossa. Tänä. Niin ja sitten me käytiin tänään hakee toi uima-alle, sitten me käytiin Mäkkärissä, ei vaan Mäkkärissä. Niin sit me ollaan vaan täällä kotona oltu Kyllähän mä sain jotain muuta. ja sitten se on jotain muutakin, mutta mä en tiedä. Mä sain kirjekuoren ja kynät ja paperin ja iltakirjan. Niin. Ja Mun serkkukin sai semmoset. niin. Sitten menkää seuraa mua IG:s. Mutta nyt moikka! Moikka! Nähdään ensi videossa.